No joustavuus tarkoittaa minulle se, että voin jeesata kotona vaikka, jos on joku tilanne päällä ja pienen lapsen arki tapahtuu kaikenlaista, että mä voin aloittaa työt myöhemmin ja tehdä vaikka etäpäivä, jos on tarvetta. Eli mä oon vanhempi suunnittelijana ja pääsuunnittelijana ja Scrum Master. Eli mulla on 3 eri roolia. On tietyt rutiinit, niin kuin tiimipalaverit ja tämmöisiä asioita, mutta käyttöliittymä, verifiointia ja sitten käytönottoja ja normiprojektisuunnittelua meidän liikenteenohjausjärjestelmiin. Tämä on ehkä enemmän analyyttinen työ. Pitää miettiä lähtötiedot ja tehdä se paras mahdollinen ratkaisu asiakkaalle. Meidän tiimi on tällä hetkellä noin 10 henkilöitä ja me ollaan tosi tiivis tiimi ja aina löytyy joku osaaja, jos että aina saada apua. Se on kyllä semmoista rentoa yhteistyötä, mikä meillä on. Että vaikka tehdään raideliikennealalla vakavia ja tärkeitä töitä, sitten tiimi ja ilmapiiri on tosi rento.